Eikö se olisi, Tero, sairaan siistiä ymmärtää, mitä onnellisuus on ja miten tulla onnelliseksi? Ois ehdottomasti. Tässä on yksi onnellisuuden tavoittelija. Mä laitoin äsken vahingossa tommosen herkkukipon tonne lattialle. Se on tyhjä. Ja hän iski siihen kiinni ja nyt hän on etsinyt sitä kuumeisesti tässä viimeiset minuutit. Mutta meillä on siis onnellisuuksien oivaltaja studiossa. Markku Ojanen, oikein hyvää huomenta ja tervetuloa. Huomenta. Tervetuloa. Olet siis psykologian emeritusprofessori ja kirjoittanut teoksen onnellisuudesta ja lähdet tähän aiheen pariin ja kimppuun tiedemiehen näkökulmasta. Mutta kysytään ensimmäisenä, että milloin itse olet viimeksi ollut onnellinen ja miksi? Ohoja. No ihan varmaan eilen illalla, kun sain vaimolta viestin hyvän yön toivotukset ja että pärjääpäs nyt siellä sitten huomenna. Kyllä se ihan varmasti oli semmoinen. Tuohan on aivan upeeta, jos osaa arvostaa tuommoisia niin kuin hetken pieniä juttuja. Se varmaan aika usein unohtuu tässä kaiken vauhdin keskellä. Kyllä. Onko onnellisuus, jos siitä puhutaan ihan käsitteenä, niin onko se väärin käsitetty esimerkiksi tunteena tai latautuuko siihen liikaa odotuksia? Se on niin moniulotteinen käsite, että kyllä se mahtuu vääriä ilman muuta mukaan. Että se on ilman muuta se on tunne ja sitten se on tämmöinen elämän peilaus taaksepäin, vaikka ihan lapsuuteen saakka. Ja siellä on tietysti nousua ja laskua ja on voimakkaita tunteita. Ja sitten voi ajatella, että semmoinen perustyytyväisyyskin on onnellisuutta. Niin. Että sitä on vaikea jotenkin nyt pakottaa johonkin yhteen asiaan ja yhteen määritelmään. Että se vaan täytyy hyväksyä, että se on tämmöinen avoin käsite. Mutta tämähän on kiinnostavaa, että samaan aikaan sä oot lähtenyt tekemään siitä kokonaisen kirjan, vaikka puhutaan nimenomaan abstraktiosta, tunteesta, mikä on jossain siellä määrittelemätön asia. Me kuitenkin tutkijoina koitetaan pakottaa se ihan jopa kysymyksiin, että kysymme ihmisiltä, että oletko onnellinen, oletko tyytyväinen, ja sillä me sitten pelaamme, ei siinä oikein muu auta. Kyllä. Jos miettii vielä, niin miten järkevää se on se onnellisuuden mittaaminen? Mikä se? No kyllä se sillä tavalla järkevää on, että se kertoo todella ihmisten tilasta, että jos me tunnemme jonkun onnettoman ihmisen tai jopa masentuneen ihmisen, niin kyllä hänen onnellisuuspisteensäkin tai mitä nyt on sitten kysytty, ne on kyllä matalalla. Tai jos joku ihminen on juuri kokenut menetyksen tai epäonnistunut, niin kyllä se vaan kertoo ihmisenä olemisesta ja kyllä ne lottovoittajakin ponkahtaa siinä sitten ylös. Niin. No mitä jos mietitään tämmöistä digitaalista aikaa, missä semmoinen itsestä jakaminen, jakamisen kulttuuri, sosiaalinen media, niin miten se taas on vaikuttanut onnellisuuteen? Onko se muuttanut käsitettä mitenkään onnellisuudesta? No vaikea sitä nyt on sanoa. Muuttuuko se nyt ihan tässäkään, mutta joka tapauksessa meillä on ikään kuin mahdollisuus haarukoida toisten ihmisten tilaa ja onnellisuutta enemmän kuin koskaan. Se olikin sillä tavalla muuttua, että meidän vertaaminen toisten ihmisen onnellisuuteen, jota usein sitten median kautta ja Facebookiin ja mitä niitä nyt onkaan, niiden kautta tarjotaan usein sitten aika onnellisia kuvia elämästä. Ja se varmaan kyllä vaikuttaa sitten myöskin välillä siihen omaan kokemiseen. Ehkä vähän sitten alkaa ajatellaan, että mitäs minun elämäni onkaan, kun näyttää noilla muilla näiden kuvien perusteella niin hienolta. Tämä on ainakin Toi on yksi oleellinen seikka, koska sitten sosiaalisessa mediassa jaettu tilanne tai kuva on yksittäinen hetki. Se ei kerro koko kuvaa, mutta silloin kun sitä lähdetään vertaamaan siihen omaan elämään, niin kontrasti voi olla suuri. Toi on hyvä ajatus. Mutta tuossa kun lähdetään hakemaan niitä avaimia siihen onnen tunteeseen ja muuhun, niin kontrastit varmaan on yksi hyvä keino. Et silloin jos ihminen on ollut vaikka sairas ja hän on parantunut, hän todennäköisesti on onnellinen. Tai jos hänellä on ollut rahapula ja hän saa rahaa, niin hän on varmaan onnellinen. Ilman muuta. Tietysti meidän onnellisuus on sillä tavalla semmoinen aika vakioinen, että muutoksia tapahtuu, mutta ei ne välttämättä sitten niin kauhean kauan kestä kuitenkaan. Että me vaan jotenkin sitten taas totumme siihen, mitä meillä on. Eikö tämä ole paradoksaalista? Eli onnellisesta tilasta tuleekin hyvin arkista. Ehkä helposti näin on. Joo, miten me osattaisiin ymmärtää se justiin, että on se, että vaimo sanoo hyvää yötä tai semmoiset pienet asiat. Että siinä ei tarvitsisi aina niin kuin tavoitella jotain. Se on elämänmittainen oppiminen, että ja melkein sitä täytyy jatkuvasti opiskella ja muistuttaa itseään, että näin on. Kyllä se hiukan auttaa, mutta kyllä me hiukan semmoisia
vähän toivottomiakin tässä ollaan kyllä suoraan sanoen, että ei se helppo ole jotenkin sitä aina tätä muistella ja ajatella, että näin se on, että ne on ne pienet asiat ja muista kiittää ja muista arvostaa ja hyviä asioita, mitä sulla on, kun helpostihan sitten katse menee, että voisiko olla jotain vähän paremmin vielä, vaikka sitä onnellisuutta. Nimenomaan. No oot sä itse, sä oot kirjoittanut kirjoja aiheesta useampiakin, tässä on nyt tuorein, sä oot tutkinut aihetta, oot sä Suomen onnellisin mies? En varmaan. Mä olen varmaan aika tavallinen. Mun on ihan pakko myöntää, että kyllä mulla vähän semmoinen melankoliakin joskus pukkaa pinnalle. Se näyttää olevan aika tavallista onnellisuustutkijoiden joukossa. Kuitenkin sitten, että ei nyt mitään semmoisia, että ne valtavan onnellisuuden hehkuttajia olisi. Mulla aina vaikuttaa se, että kyllä mä koen vahvasti, että elämässä on se toinenkin puoli. Mähän olen tutkinut myöskin skitsofreniaa ja masennusta. Ja sitten taas kun muistaa tämän ja oikein vähän pelästyy, että hehkutanko mä nyt välillä liikaakin sitten. No en mä oikeastaan sitä hehkuta, mutta kuitenkin, että tämä puoli täytyy muistaa, että miten paljon maailmassa on kärsiviä lapsia vaikka. Se kun tulee mieleen, niin kyllä se pikkusen sitten vähän jo pudottaakin sitä omaakin onnellisuutta, taikka sitten ne meidän leipäjonot, jotka pitäisi saada kuriin ihan välittömästi. Kaikkihan nämä todellisuuden kuvat nakertaa sitä tilannetta. Kyllä ne vähän nakertaa, ei siitä pääse. Ei pääse, mutta siitä ei voi antaa itselleen kokonaisvaltaista tilaa, että vaan murehtii. Yksi, mikä mulle tuo onnea joka aamu, on aamukahvi. Eikö se ole? Se on pieni juttu. On. Se on hyvä. Aiheuttaako se Markku sulle onnea? Pienet asiat on niin tärkeitä. Eli pienillä asioilla. Siitä jokainen voi itse lähteä rakentaa omaa onnellisuutta. Kyllä, ja muistaa kiittää sitten niitä, joilta sitä onnen hetkiä saa. Että mehän ollaan, yhteisestä onnestahan on kysymys. Kuitenkin, että me ollaan helposti aika yksilökeskeisiä ja ajatellaan välillä liikaa sitä omaa onnellisuutta. Että tässä on ehkä yksi niitä suurimpia vaaroja nykyajan kulttuurissa. Eli kiitos. Tavallaan myötätunnon kautta. Kyllä, ehdottomasti. Joo. Kiitos haastattelusta. Me jatketaan tästä vielä Tommolan Mikan seuraan kauppahalliin ja katsotaan, kuinka onnellista meno siellä on tänä aamuna.